Täällä traktorin takalukasuojassa on nämä ohjausnapit. Ensinnä tämä keltainen. Tämä on voiman ulosoton käyttöön ja se on erittäin käyttökelpoinen esimerkiksi lieteurakoittajalle, mikä haluaa sitten olla täällä ulkona, käynnistää ja sammuttaa lietepumppua, niin se käy kätevästi täältä napista. Ja nyt kun tuo ulosotto on aktivoitu tänne taakse käytettäväksi, niin 3 sekunnin yhtä mittainen painallus tästä keltaisesta, se kytkee voimanoton, ja lyhyt painallus sammuttaa. Ja taas 3 sekuntia pohjassa se käynnistyy, ja vuoron perään näin. Sitten nostolaitteiden ja vetovarsien nosto tapahtuu tuosta, ja lasku tapahtuu tuosta. Ja näiden käyttö on siinä mielessä turvallista, että ne pitää painaa pidempään. Eli nyt jos aletaan nostaa, ne nousee ja aina se nopeus ylöspäin kasvaa, samaten kuin lasketaan. Jos mä teen näin, niin ei vetovarret laske oikeastaan mihinkään. Mutta kun mä pidän koko ajan sitä pohjassa, niin laskee pikkuhiljaa, lähtee laskeen. Ja mitä kauemmin mä pidän, niin sitä nopeammin vetovarret laskee. Ja taas kun lähden alhaalta nostamaan hyvinkin raskasta kuormaa, niin pidän koko ajan ylhäällä, että painettuna tuon alas, niin silloin vetovarset lähtee nousee hitaasti ja nopeutuu, mitä pidempään pidän. Sitten täältä nämä takahydrauliikan hallinta. Tämä plus ja miinus, ne on tarkoitettu tuohon hydraulitornin alimmaisiin lohkoihin, missä kummassakin alalla on sinisessä plusmerkintä ja oikealla miinusmerkintä. Eli plussasta tulee paine tuohon ja miinuksesta tuohon. Nämä sininen ykkönen ja vihreä ykkönen, ne on tarkoitettu tuohon sitten tuon toiseksi alimmaisen takahydrauliikkalohkoon käyttämiseen täältä. Ja nämä on semmoisia pienempi virtauksisia lohkoja, niin sanottuja on-off-lohkoja. Ja tässä on hyvä käyttää sitten vaikka hydraulista työntövartta ja sitten kaltevuuden säädintä, miten sitten kukakin haluaa. Eli ne on mukavasti tässä ylettyvissä.